Aivan mahtava että olet täällä. 2016 myyntiseminaari Hartwall Arenalla, tämän verran porukkaa. Tänään puhutaan siitä, miten yksittäiset myyjät, organisaatiot, pystyvät tehdä asioita fiksummin digitaalisessa ja sosiaalisessa ajassa. Mun nimi on Sani Leino, ja olen Tinglinkin Euroopan myynnin tehnyt myyntiä kymmenisen vuotta B2B-puolella erityisesti. Mua on ohjannut kaksi asiaa. Halu ylittää mun myyntisavoitteet ja halu olla asiakkaalle neuvonantaja ennemmin kuin itselleni arvokas. Ne on kantanut mua. Mä oon yrittänyt, lähtenyt tietenkin niin kuin kaikki muut pienistä liikkeelle ja päätyy jänniin paikkoihin sitten välillä. Tota, tänään puhutaan Sosso Sellingistä, joka on ollut mulle rahaksi aikaisemmin aihe vuodesta 2009 tai 2010. Ja on käynyt niin, että kun tätä aihetta on tutustunut, auttanut, yrittänyt kertoa, niin mulla valittiin top 100 puhujien joukkoon vastikään vuoden alussa ainoana suomalaisena. Ja se on myyntimiehelle sellainen herättävä tekijä, että mähän olen myyntirontti Suomesta, miten näin voi tapahtua. Ja sen mä haluan niinku tavallaan antaa teille kanssa, että hei, if you want, we can do it. Mutta hei, pallo on niin myös teille päin hieman. Mikä teidän mielestä, otetaan vaikka eturivistä, on digiajan myynnin suurimpia haasteita? Ole Mitä sä sanoisit digiajassa? Mikä on haastavaa? Miten löytää profiili ja persona? Mitä muita haasteita löytyy? Järjestelmät. Järjestelmien määrä. Taustalla näkyy yksi tilanne, mikä on mun mielestä. Me ollaan keskitty myynnissä kolmeen asiaan. Määrään, suuntaan ja laatuun ja tuettu niitä. Se tämän päivän ongelma näkyy taustalla. Meillä on niin paljon valinnanvaraa, niin paljon viestejä, että vaikka me kuinka halutaan, niin meitä ei oikein kuulla. Me ei tavoiteta, meidän viestit ei tavoita toisiamme. Me hukutaan massaan. Eli sitten myyntimiehille sanotaan palaverissa, että kuule Kari, stop the bullshit. Et lisää luuria, Lari. Luuri korvaa luukuttamaan. Ja sit sä, sä, pystyt tehdä se myyjänä näin, että, että yes, I can do it. Ja sä aamupuuro naamaa ja soittamaan. Mutta siinä on yksi huono puoli. Ää, tai itse muutamia. Uh, Mutta se pääasiallinen juttu on se, että vaikka meillä on asennetta, niin se ei ole meistä kiinni, että tavoitetaanko me se asiakas. Vaikka sä pitäisit siitä kylmäsoittamisesta, johon muuten 42 prosenttia myyjistä sanoo, että heillä ei ole riittävästi tietoa, he ei oikein pidä siitä, niin me ei tavoiteta asiakasta, koska se informaatio on niin valtava, että asiakkaan on pakko pistää niin sanotusti liinat kiinni. 90 prosenttia viesteistä, jossa on persoonaton saate tai ei tuu tutulta, menee roskakoriin. Gmail hoitaa se jo melkein automaattisesti. 97 prosenttia, niin kuin tuli upeassa puheenvuorossa aikaisemmin, ei toimi. Ja se ei riipu meistä, hyvät ystävät. Se ei ole kiinni meidän laadusta tai määrästä, kun me ei vaan saada sitä läpi. Periaatepäätös. Joku soittaa, mitä sanoo Fonetta? Morjens. Eks va? Lisää numeroita. Tämä me tiedetään. 57 pinnaa suoritettu. right? 71 pinnaa myös B2Bstä aloittaa verkosta. Ensimmäinen myynti, joka kohdataan, Kari Kuukkeli. Eikö vaan? Ja viimeisimpänä se kysymys. 85 prosenttia ostamisesta tapahtuu Gartnerin mukaan 2020 itsenäisesti kokonaan. Niin se herättää meissä niin kuin huolta ja monelle tämmöisen kysymyksen. Tarvitaanko meitä? Mitä mieltä te olette? Peukku ylös, jos meitä vielä tarvitaan vuonna 2020 jälkeen. Loistavaa. Koska te olette täällä tänään. Te mietitte, mitä se tehdään. Ja se faktaus on, että totta kai meitä tarvitaan. Ja tässä alkaa tulla pieni syitä. Kato, otin teknologisen maailmankartan esimerkiksi, minkä takia myyjä tarvitaan. Tässä on markkinointiteknologian maailmankartta Huomioitava 2011, ei kauan sitten, Niitä oli sata tarjoajaa. Meillä oli sata eri vaihtoehtoa, mistä valita, kun meidät on markkinointiteknologia. 2015 meillä oli 1800 erilaista vaihtoehtoa. Tämä on tuplaantunut vuosittain. No osaako joku arvata, mikä on tilanne 2016? 3800 eri vaihtoehtoa. Siis se info, mitä me koetaan joka kerta, kun me mennään tonne, niin eihän, siis, eihän kenelläkään ole aikaa tähän. Siis eihän kenelläkään ole aikaa katsoa, voisiko tämä nyt olla meille järkevä juttu, jolloin arvokkaat myyjät on edelleen niin kuin asiakkaiden tärkein resurssi. Koska me ollaan kumppaneita heidän ostamisessa, eikö vaan? Nosta vielä tämän. 12 hakua Googlesta ennen yhtäkään menoa minkään brändin sivustolle. Siis miettikää sitä niin kuin kahlaamisen määrää, mikä mennään Googlessa ennen kuin edes tutustutaan brändin sivustoille. Eri hakusanat vilisee sieltä. Ja se fakta on oikeasti se, että siellä on tämmöinen tilanne asiakkaalla. Auttakaa nyt joku. Oikeasti. Ne on Twitterissä, ne huutaa, voisiko joku nyt tuoda mulle eteen sellaisen myyjän, joka kuuntelee auttaa mua ostamisessa. He siis mehän ollaan kaikki itse myös asiakkaita, ei ostaminen tai myyminen, se ei ole niin kuin negatiivinen asia, me ostetaan jotakin, jotain joka päivä. Me halutaan siihen apua. Kukaan ei vaan halua tulla niin kuin myydyksi, vaan me halutaan sitä, että meillä on kumppani, joka auttaa meitä ostamisesta. Eli summauksena digitappo, myynti, argumentit, ne prosyyrit, kun me mennään, ja eikä siinä vielä kaikki, ei sitä myyjää. Koska me ollaan täällä tänään, ja 2016... Me puhutaan asiakkaasta. Niin kuin hyvät myötä Eli from always be closing to always be helping. Enemmän autetaan asiakasta ostamaan, kun kiilotetaan minua ja suota mun myyntitapaa. Se on yksin fundamentaalinen muutos, mitä itse ymmärsin. Mä luulin aluksi, että myynti on mun juttu. Se on niin kuin I'm the man. Sitten mä tajusin, ei. She or her, he is the man. Tai women. Näin se menee. Mutta sitten kun me mennään, mietitään sitä, että mitä me tiedetään meidän asiakkaista, miten ne ostaa, niin me luulemme, että se menee näin, eikö vaan? Että no hei, siellä on se putki ja tota, niin kuin, tälleen, se haluaa katsoa että se vähän miettii ja preferoi jotain, että se ostaa. Koska mehän halutaan tavallaan saada joku selkeys siihen asiakkaan ostamiseenkin. Mä halutaan niin johonkin lokeroon se, että nyt se asiakas näin se ostaa. Mutta tutkimukset täyttää kuitenkin vähän erilaista tilannetta. Tämä on Foresterin tutkimus. Tätä, ei, ei levitetään hirveän vähän ja mun mielestä tämä on se koko homman kakku. Ei ole ostoprosessia, on ostoprosesseja. Ei ole päättäjää, on väättäjä, kuten tuli ilmi. 5.4 päättäjää. Me tehdään päätöksiä täällä. Osa tässä on päätöksentekijöitä titteliltään, osa päätöksentekijöitä siinä roolissa yrityksessä muuten. Me katsotaan ensin tietoa kavereilta Googlesta, me mennään someen, me mennään takaspäin. Essun sun taas, jolloin se tavallaan se yksi juttu, mitä mä haluan sanoa, jos täälläkin on myyntijohtoa tai markkinointijohtoa paikalla, me emme voi luoda asiakkaille ostoputkia tai prosesseja. Asiakkaan ostoputket tai prosessit löydetään. Mustista pilvistä loistaviin pilviin on se, että hei, asiakkaat, jotka ostivat, mitä he sanoo? Voittamat toimijat, tarjosi meille relevanttia sisältöä eri ostoprosessin vaiheessa, koska useita päättäjiä, eikö vaan? Relevantit toimijat olivat läsnä kanavissa, missä mekin olimme läsnä. Tukivat meitä niissä kanavissa, missä mekin liikuimme. Relevantit toimijat tarjosivat meille sisältöä, jolla oli meille hyötyä. Ei kiillottanut omaa, kuinka makea juttu meillä on. Eli se fakta on oikeasti se, että jos me pystytään tehdä seuraava. Kun mä aloitin myynnin, niin mulla oli noin vasemman yläkulman tiedot. Kolme kohtaa, nimi, numero, ehkä toimiala. Ja vihreällä mä merkkasin nopeasti ne kohdat, mitä me saadaan esille ja selville ennen yhtäkään tapaamista, edes kohtaamista. Mä sanon teille kaikille, että siirrytään yhdessä siitä, että me ollaan niin sanotusti toivemyynnissä ja toivotaan, että kun me mennään asiakkaalle, että se olisi hyvä asiakas meille. Siirrytään tietoja tunnemyyntiin. Me tiedetään, niin kuin me tuli äskeisessä puheenvuorossa hienosti esille, me tiedetään etukäteen, millaisia arvoja siellä on, miten he päättää, missä he liikkuu. Ja jos muuten haluatte näistä ihan konkreettisia esimerkkejä työkalutasolla tai vastaavista, jokaiseen löytyy jo teknologinen ratkaisu, joka kertoo meille ennen tapaamista, että kenen kanssa me ollaan tekemisissä. Jolloin mä sanon tämän. Digiaika on itse asiassa, kun sä ajattelet se oikein, tämä on myynnin kultakausi. Koskaan ei ollut yhtä hyvä tilanne olla myyjä, tehdä globaalia bisnestä. Mä en usko, että mä olisin voinut tehdä Suomesta käsin globaalia bisnestä maailmalle äh, Arsikasta arvostavalla tavalla, saada niin paljon asioita selville. Tämä on paras aika olla myynnin kanssa tekemisissä. Vihdoinkin me jutellaan yhdessä, yhteistä kieltä markkinoinnin kanssa ja me siirrytään vasemmanpuoleisesta mallista niin kuin minä voittoisesta myyntimoodista kohti asiakkaan ostamisen arvostamista. Tämä on se, mikä muutos organisaatioiden pitää tehdä. Siirtyä meistä, tiedon kerusta, asiakkaaseen, tiedon hyödyntämiseen ja niin edelleen. Myyntiprosessin noudattamista, ostoprosessin auttamiseen. Sen takia yksi niistä aiheista on itselleen rakas eli sosiaalinen myynti. Sosiaalinen myynti on itse asiassa terminä äh, suhteellisen uusi, mutta aiheena se ei ole suinkaan. Se juontaa juurensa similariteetti nimiseen sanaan, joka siis tarkoittaa, että meillä on yhtenäväisiä yhteneväisiä tekijöitä myös työkontekstin ulkopuolella. British Columbia yliopisto teki tutkimuksia ja huomattiin, että ihmiset, joilla on samanlaisia similariteetteja, me tykätään samoista fudisjengeistä tai ollaan samoissa tapahtumissa, meidän edellytykset tehdä yhteistyötä on paremmat. Nigel Edesha kehitti tästä Sales 2.0-käsitteen ja digitalisaatio, sosiaalinen media räjähti, sitten tuli social selling. Ja minkä takia mä puhun tästä aiheesta on se, että meinas käydä niin, että sosiaalisesta myynnistä puhuttiin niin, että kunhan meet Twitteriin heilumaan, niin kyllä se kauppa sieltä tulee, kun eihän se niin mee. vaan? Eli mä oon itse määritellyt sen näin, että sosiaalinen myynti on luottamuksen ja suhteiden rakentamista myyntiprosessivaiheiden ohella. Eli tuossa on tärkeitä huomiota. Siellä on edelleen se myynnillinen prosessi. Ja ensimmäinen juttu, mitä mä tein, ja sanon teillekin, lopetetaan se lonkaltampuminen, koska meillä ei ole mitään syitä olla ottamatta selville asiakkaan, niin kuin, kuka se on, kelle me halutaan soittaa. Ja jos sä saatte tämmöisen puhelun, tai soitatte tällaisen puhelun, että soitan sin ja haluaisin tavata sinut, niin hymyilkää itseksenne, koska se, se on, niin kuin, se on valitettavasti laiskutta. Mitä sä voit tehdä, mitä niin kuin hyvät, hyvän parisuhteenkin edellytykset ovat, niin tietenkin kysyä luvan, että hei, löydettäisiköhän me yhteistä juttua sen verran, että me soitalta aikaisemmin. Eli ei, ei, puhuta pelkästään agendasta tapaamiselle, puhutaan agendasta puhelulle. Kun on puhelulla agenda, jutellaan, meillä on rauhallinen hetki ja sitten me päästään eteenpäin. Eli mietitään enemmän sitä suhdetta kuin yksittäiskauppaa. Ja toi, mitä Zig Zeglar sanoi tuolla taustalla, että monet miettii kauemmin häitä kuin avioliittoa, niin sekin se on valitettavan toteen tuntuista, kun katsoo ainakin jääohjelmia. Eli mitä sä voit tehdä ennen tapaamista? Kyselyt, tekstiviestit, ää, seurata sosiaalisessa mediassa, jotta me tutustutaan. Tapaamisen aikana, millä tavalla sä voit yllättää heidät ehkä positiivisesti, kun vihdoin tavataan, eikö vaan? Mitä sä voit tehdä, että kun nyt tuut paikalle ja tulee heidät, vitsi, oli muuten myyjä valmistautunut tapaamiseen. Voit sä ehkä yllättää hänet, tai ainakin kohdata hänet niin, että hän tietää, että tämä on tullut just sua tapaa. No siinähän loppuu myynnillä normaalisti tulee niin kuin sydänkäyrässä piikki. Eli silloin tästähän se homma vasta alkaa. Suhde alkaa sopimuksen syntymisestä ja sen takia mä sanon, että älä keskity klousaamiseen. Monet miettii, että siis sanot, kun ei pidä klousata. Mä sanon, että en sano, että ei pidä tehdä kauppaa. Se on myynnin perusasioita. Mä sanoin sitä, että älä keskity siihen sopimukseen, kun se suhde alkaa sopimuksen teon jälkeen. Ja silloin alkaa niin kuin tämä mambojambo ja silloin alkaa niin tanssi asiakkaan Silloin alkaa kaikista kannattavimmat kaupat. Silloin alkaa se koko miellyttävä tilanne. Ja tapaamisen jälkeen, mitä sä voit tehdä? No ensin sä voit kiittää. Kiitos, että sain, oli hieno tapaaminen. Sen jälkeen omat kasvot, kun oli siellä tapaamisessakin, niin sitten sä tuot ne omat kasvot esiin esimerkiksi sosiaalisessa mediassa. Näytät sillä tavalla, että mä en ole mikään Mari tai Mikko myyntimonsteri, vaan mä oon minä ja halusin tavata sut. Eli sä voit yhtä, ottaa yhteyttä sit sosiaalisen median kautta. Ja tästä mulle rakentui tämmöinen sosiaalisen myynnin myyntiprosessi. Te tulette saamaan nämä kalvot ja voitte miettiä omalta kohdaltani, mitä teidän prosessi voisi olla, jossa on kaksi tärkeää asiaa. Sisällä se teidän myyntiprosessi, joka on organisaatiossa, tarjous tapaaminen tin, tin, ja mitä siellä väleissä voidaan tehdä, jotta se suhde syvenee. Eks vaan. Tämän kun mä rakensin, niin mä älysin, että se myynti ei enää tunnu myynniltä. Se on niin kuin asiakkaan kanssa luonnollista kanssakäymistä, me mennään eteenpäin ja täälläkin on ihan upeat ihmisiä. Mä voisin sanoa, että täällä on potentiaalisia asiakkaita, täällä on nykyisiä asiakkaita ja ne on täällä kuuntelemassa tavallaan, ei, ei, ei tämä ole mitään, että yhtäkkiä tulee se mun myynnillinen pitchi. Eikö vaan? Toinen tärkeä osa on pidemmän tähtäimen sosiaalinen myynti. Tässä organisaatiot voi auttaa ja tässä ää, tavallaan se reward tulee pidemmällä aikavälillä. Eli se, että mitä sä voit ensin tehdä sille, että joku edes löytää. Sut on olemassa siellä Googlessa. Sun ensimmäinen myyntimies eli Google jeesaa sua, että sä löydetään. Toisekseen, mitä sä voit tehdä, että sun asiantuntijuus tulee esiin. Ja kolmannekseen, jos sä teet sitä tarpeeksi systemaattisesti, niin siihen käy niin, että sä murpeet muodostaa ja johtaa sitä asiakkaan mielipidettä. Koska sä et voi valita, mistä se asiakas tai päättäjä suhun ensimmäisen kerran törmää, se on hyvä ymmärtää. Sä et voi valita siihen. Sä et voi vaikuttaa siihen. Mutta sä voit vaikuttaa, miten hän siellä suhun kohtaa. Eli että kun sä oot jossain läsnäni niin oo kunnolla. Ei heiluta vähän sinne päin. Älkää menkö Snappiin tai Twitteriin, jos teillä ei ole mitään asiakkaiden kanssa tekemistä sieltä tai mitään suunnitelmaa tai resursseja. Suunnitellaan ne kanavat kunnolla, missä me ollaan. Koska me ei kuitenkaan voida vaikuttaa siihen, mihin asiakas meidän ensimmäisen kerran kohtaa. Kun me ollaan jossain, niin määritellään siellä, että hei, me ollaan täällä teitä varten ja avunta jeesaamaseksi vaan. Kuusi tärkeintä syytä siis tehdä sosiaalista myyntiä. Ja korostan sanaa. Tai numeroa kuusi. Eli moni sanoo, että no, mutta se on kiva, että mutta menee varmaan somea aika paljon aikaa. Sanoin, että, että, että tavallaan se pointti unohtuu, että, että muuttuneen myynnin toimintatavat ja kanavat on niin kuin, olemassa varmasti näin. Mutta se fakta on se, että liikevaihdon tekeminen on myynnin ytimessä. Mun syy aloittaa oli se, että 300 000 euroa yhtäkkiä tuli sosiaalisen median kanavien kautta käyttävien keskustelujen avulla. Mä olin ihan blown away, Mä sanon, että sanoin, että tää peuhaaminen voi toimia ja rupesin silloin tutustua. Eli kyllä mä itse sanoisin, että se on monelle se nimenomaan se myynnin tuplaaminen. Ja sitten helposti, jos sanotaan, että tuplaa se kasvuaika, jos tapaamisen sopiminen on helpompaa, niin sulla on myös saada sit parempaa tulosta aikaa. Mä haluan antaa teille viisi semmoista teesiä yksilöillä ja, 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 organisaatioina, mitä tota me voidaan tehdä, että me tehdään voittavaa myyntiä. Eli ää, ensin mä toivon, että kun maanantaina mennään töihin, Öö, niin kysytään tavallaan semmoinen kysymys, että milloin me ihan aidosti muutettiin jotakin? Siis milloin me ihan aidosti muutettiin jotakin, edes pienesti? Milloin me ei puhuttu muutoksessa, vaan muutettiin, jos muutettavaa on? Jos liikevaihto on kuin raketti ja halutaan triplata myynti, niin sitten on arja erikseen. Mutta milloin me muutettiin jotain? Mietitään se ja tehdään se muutos. Viedään viedään vesselit Vantaan koskelle ja otetaan Berliinin munkit palaverissa tai siirrytään perjantaihin. Mitä me voidaan tehdä? Toinen juttu, kun me lähdetään tekemään sosiaalista myyntiä tai muutosta, niin ei ruveta ahmimaan. Ei ole mitään ensi viikon päivämäärää, milloin teidän pitää olla valmis. Jengi yleensä epäonnistuu siinä, niin ne rupeaa sulloon noita munkkeja asiakkaiden naamaan väkisin siellä digitaalisissa kanavissa. Eli koska me tulemme, me ollaan myyntimiehiä ja ihmisiä ja meillä on ä, tuloshakunen toimintamalli, niin siinä tapahtuu niin, että me ruvetaan työntää ä, se viesti tavallaan pushina asiakkaalle. Ja ei kannata siis ahnettia pikkuhiljaa eteenpäin. Ja miten sä voit tehdä se? Mä oon itse noudattanut tätä mantraa. Miten sä voit olla huomenna yhden pinnan parempi kuin tänään? Yhden pinnan parempi kuin tänään? Ja tuloksento taululla? Sen huomaa muuten, jos tekee myyntitietoja kauan, kun on niin sanottu konkarimyyjä, itsekin viisi vuotta samassa yhtiössä, pikkasen tuli vattaa ja oli vähän, no kyllähän tässä myyntimiehenä. Sen huomaa, se pudotus aika luja. Jos sä pinnan paremmin päivittäin, niin sitä pudotusta ei tule. Sitten, anteeksi kaikille mä en usko unelmien toteutumiseen, mä uskon tavoitteiden toteutumiseen myyntityön kohdalla. Eli kyllä se mullakin lähti niin, että se oli systemaattista toimintaa, mä tein ne omat tavoitteet. Mitä mä voin tehdä aamulla, kun mä lähden? Mitä mä voin tehdä iltapäivällä, että mä vedän suhteen yllä? Ja lähdin tätä kautta tekemään. Sitten voit tehdä niin, että esimerkiksi mulla oli tavoitteena, että mä kirjoitan yhden blogikirjoituksen per viikko. Ja sit sä epäonnistut siinä tavoitteessa vuoden aikana. Ja mä kirjoitin vaan 45 blogia. Sitten sä oot sille, että niin kuin antanut. Siis, että jos on tavoitteita, tavallaan, että sitä saat mitä mittaa vai miten se sanotaan? Ja sitten tämä, hei, kun me äsken katsottiin, että asiakkaidossa organisaatiossa me ostetaan yhdessä, niin miksei me myös myytäisiin yhdessä? Siis myytäisiin tavalla, jolloin asiakas kohtaa meitä teknisessä tuessa, niin kuin muut kohdattiin yksi päivä, ja hän Antoi mulle niin kuin, lisämyyntimahdollisuuden siellä. Eli organisaatio, mitä jos teillä olisikin niin mittari tai joku tuki siihen, että me voidaan niin kuin, yhdessä tehdä tätä hommaa? Eli et, niin kuin, ei pelkästään me, vaan ihan kaikki. Me, me kymmenkertaistetaan liidien määrä. Eli se mitä mä sanon, tämä on jidoka. Eli tulevaisuuden myyntityö on mun mielestä enemmän automaation ja ihmisen yhdistelmää eli autonomaatiota. Ja tällä oikeastaan, <coughs>, mä haluan vain jättää tänne, että niinku, niin, sä itse päätät, millä tasolla sä meet. Eli liian monella on toi vasemman tai oikean äh, alareunan kuva, että me luullaan, että meillä on vieläkin se naru tuossa jalassa, kun joku sanoi pienelle norsulle, että jos naru on tuossa, sä et se liikkeelle, me luullaan, että meillä on naru, sitten me ei uskalleta viestiä omalla naamalla ja sen takia me jäädään vähän sinne, no, että ei tämä digitoimi, ei tämä tämmöinen, ei tämä, että onnekun no, älä heissä sitä, rakas istävä. Siis ei ole ikää, milloin sä voit tämän homma aloittaa. No en mä noista tajua mitään. Aina kun joku sanoo, en mä noista mitään. Se on laiskuutta, ystävä. En minäkään tajunnut yhtään mitään. Mä en tajus näpistä, en yhtään mitään. Mutta pakko mennä katsoa, missä sinä on kyse ja miettiä, onko se relevantti. Eikö vaan? Mä kiitän teitä vilpittömästi teidän upeasta huomiosta ja kiitos. <coughs>